Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt tämä Elokapinan ja tämän ruotsalaisen vastaavan organisaation eduskunnan tuhriminen, niin nyt siinä on saatu semmoinen arvio, että se on maksaa noin 15 000 euroa, sen korjaaminen. Mutta että ylipäänsä tässä niin kuin on se ongelma, että tässä on ylitetty jo tietty raja, kun on menty eduskunnan pylväitä sotkemaan. Eihän se, siinä ole mitään järkeä, se eduskunnan pylväät ole mitenkään syypää mihinkään sellaiseen, mitä Elokapina syyttää jotain. En mä usko, että niillä pylväillä on kyllä minkäänlaista osuutta, eikä sillä rakennuksella itsessään. Eli kysymys on siitä, että tämä Elokapina on radikalisoitumassa, sen kannatus on vähenemässä, eli siitä on tulossa tämmöinen kultillisempi. Kultti syntyy silloin, kun organisaatio toimii selkeästi väärin niin, että se ei voi enää perustella kaikkia toimintamalleja. Ja silloin ne uskolliset jäävät jäljelle. Sehän on Suomessakin ja kaikkialla maailmassa myöskin hengellisillä puolella ihan sama homma. Kun syntyy maallinen tai hengellinen kultti, niin sen edellytyksenä on joku sellainen tilanne, jossa sen kultin toimintamallit ja ajatukset ei enää kestä päivänvaloa. Ja Suomessahan on tämä hengellinen kultti siinä mielessä, että pieni joukko, sitä ei monet ihmiset niin kuin ollenkaan tajuakaan, miten pieni joukko pyörittää Suomen hengellistä mediaa ja kaikkea muuta tällaista. Se on hyvin pieni joukko, jotka ovat keskenään niin kuin yhteydessä, mutta joka tapauksessa se tekee sen, että tänne voi tulla ja tulee sellaisia tämmöisiä hengellisiä virtauksia, joissa ei ole kyllä päätä ja häntää, jotka syntyy vain jossain Yhdysvalloissa. Meidän on Yhdysvaltojen vaikutus kulttuurimarkselaisuuden kautta on voimakas maalliseen sekoittain kaiken. Maallisia asioita pyrkii sekoittaa ja Yhdysvalloista tulee sitten tämmöistä äärihengellisistä piireistä sellaisia ilmiöitä, jotka on ihan hengellisiä kulttuurimarksilaisia, vaikka ne esiintyykin oikeistolaisena, jopa äärioikeistolaisena. Mutta silloin, kun puuttuu kyky, halu puhua totuudesta, että joku pieni porukka määrää sen, mikä on totta. Ja esimerkiksi Raamatun selitykset ovat lähinnä, no, ne ovat ihan mielivaltaisia. Ja muka esitetään omina, kun kopioidaan jotain yhdysvaltalaisia juttuja, mutta niinhän se on siinä maallisessa ja hengellisessä kulttuurimarksilaisuudessa. Ja näistäkin asioista pitäisi puhua. Mutta kiitos teille, tilatkaa kanava ja puhutaan näistä joskus myöhemmin. Kommentoikaa, yläpeukkua voi näyttää ja levittäkää, jakakaa tätäkin videota. Kiitos oikein paljon. Kaikkea hyvää. Hei hei.